Tervetuloa Enjalan tallille. Mun nimi on Viivi ja tänään me käydään läpi, miten hevonen laitetaan tunnille ja hoidetaan sieltä pois. Meillä pidetään hevoset aina kiinni hoitotilanteissa ja ne sidotaan aina karsinaan kiinni vetosolmulla. Jos hevosella on sisällä loimi päällä, niin se pitää tietenkin riisua ennen hoitamista. Ja aina pitää aloittaa näistä mahavöistä tai mahallisista jalkalenkeistä, koska jos tulee sellainen tilanne, että se hevonen pääsee karkuun tässä loimen riisumisen yhteydessä, niin se on sitten vielä kiinni näillä etulukoilla ja se ei pääse valua sen hevosen jalkoihin, mikä sitten aiheuttaisi vaaratilanteen. Ennen kuin laittaa hevoselle suojajalkaa, niin kannattaa kädellä vielä testata tää jalka ja sit suoja läpi, että tänne ei jää mitään likaa, että sille hevoselle ei sit tule hiertymiä. Sitten se laitetaan vähän, voi laittaa vähän ylös ja liuuttaa alaspäin hevosen jalkaa pitkin ja sitten kiinnittää tarrat. Sitten pitäisi katsoa vielä täältä, että nämä neopreenit pehmusteet on varmasti suorassa, että sitten hevoselle ei tule hiertymiä jalkaa. Satulan oikein paikan löytää paraten siten, että laittaa satulan ensin vähän hevosen kaalle ja liuuttaa selkää pitkin oikealle paikalle. Ennen kuin kiristää satulavyö, olisi hyvä katsoa, että huopa on molemmilta puolilta ihan suorassa. Ja koska meidän hevosia satuloidaan useamman kerran päivässä, niin satulavyöt kiristettäessä pitää hoitaa tosi rauhallisesti ja ei saa ikinä kiristää vyötä enempää kuin yksi reikä kerrallaan, jotta se pysyy se satulointi hevosille mielekkäänä. Satulavyötä voi sit kiristää muutaman kerran ennen kuin lähtee, että se ei ole näin löysällä, koska sit satula voi helposti valahtaa sivulle tai taakse.
niin sitten pitää hakea ämpäriin kädenlämpöistä vettä ja pestä ne ohat sienellä. Ja jos se on hionnut tosi paljon, niin sit voi viedä hevosen tuohon vesikarsinaan ja pestä letkulla. Useimmilla meidän hevosilla on loimisohjeet tuossa karsinassa, mutta sit yleensä aina tunnin jälkeen opettaja kertoo vielä tarkemmin sen hevosen loimittamisesta. Mutta mustivalla on aina päällä sisäloimi, niin sitten me puetaan sillä liikutuksen jälkeenkin vielä sitten loimi päälle.